mennä nukkumaan, että jaksaa töihin taas huomenna. H6 kiireen, sitä tyyne tässä vielä, joo, selvät jutut, joo. Ei nyt äkkiseltään tuu mieleen tämä asema, jota mainitsit Vaasasta, mutta Vaasassa on niin paljon hamseja, jotka ei käy kerholla ja ei välttämättä vuorokin toistimella tai muuta, niin sitä aina kaikkiin kerkeä tutustua. Joo, kotikuutu on Vaasa, mutta tosiaan me ollaan mökillä nyt kesälomaa viettämässä täällä Närpiössä, niin tuli sitten tuommoinen innostusidea rakentaa antenni tälle alueelle. Huikkasin sitten tuossa 99, että jos siinä sattuisi joku olemaan, joka voisi tähän tulla kokeilemaan, ja kokeiluhan toimi hienosti, että sinne paraisille kuuluu, ja sieltä tulee ihan tosi 599 tänne, ja ei mitään ongelmaa. Kyllä vaan, mutta ei mitään, hyvät työt sinne, ja paljon kiitoksia yhteydestä ja kuullaan toisen kerran ehkä pitemmissä jutuissa. Tässä on H6 Gideon Statyyne.